jäsenvaltioiden 3. RF Master Rallycross-kilpailu. Et se lämpenee se turpa. Ei, kuvataan vaan piruttaa. Ei se mitään lämpene. Kaikki kunnossa? Oh, nyt taas. Eilen oli vaan yksi kierros siellä. Niin oli, siellä meni öljypumpu huonoksi. No hyvillä fiiliksillä ihan, että toivotaan, että tää keli tästä vähän paranee ja kuivuu ja saadaan hyvät kovatasoiset kisat taas aikaa. Miten tällainen kolea keli, vaikuttaako se mihinkään? Pitääkö tehdä jotain sääntöjä? No ei kauheasti mitään säätöjä muuteta, mutta tietysti se, että rengas ei pidä lähtö ei ole ehkä ihan niin pitävä mitä se voisi sitten olla. Ja nyt vielä kun ne on vähän nihkeet noi reunaradat tuossa lähtölaatalla, niin, mutta eiköhän ne siitä. Hyvälle tuntuu. Ekaa kertaa nyt ajamassa täällä näin. Eilen oli ne 4 kierrosta ekaa niin harjoituksissa ja se meni ihan ok ja nythän se meni taas ihan hyvin. Ja kruunun ikkunassa sulla on hyvä lähteä. Joo, toivotaan, että en tiedä tulisiko sitten toinen kruunu tohon noin sitten näitten kisojen jälkeen. Aika liukasta oli vielä tuossa lämmittelyssä, mutta kyllä se tästä päivä lähtee käyntiin. Hyvillä mieli. Eilen meni reenit hyvin ja auto pelaa hienosti. Vauhti on kohdillaan. Ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. No pitkästä aikaa, kokeillaan nyt. Just oli tuossa puhe, että viikon päästä olisi vuosi tullut ajotaukoa kisalähöstä, mutta nyt kokeillaan uudestaan. Ihan on nyt hyvät mietteet. Kouvola meni vähän sen pöydän alle autossa niin paljon ongelmia, että nyt tuntuu aika hyvän. Auton esittely nopeasti. Se siirtää ainakin soraa enemmän kuin katepillari tuolta. No joo, kyllä siellä vääntö riittää. Siellä on Servolitin 6,3 V8 moottori ja vaihteistona TH350 manuaalikoneistona, eli niin sanottu köyhän miehen segmentaalia. Ja hiasen perä, jossa nyt on tällä hetkellä hitsilukko, kun se hajosi siellä Kouvolassa toi lukko. Ja toi tiukat asfalttikurvit vähän on hankalia sitä hitsilukolla, mutta näillä mennään. Vehkeet kunnossa jälleen. Joo, kyllä. Vähän pakoventtiileitä hakattiin polven päällä suoraksi. Nyt on taas vehkeet kunnossa. Oon Jokkista joskus, kun täällä on näetty ihan eka kilpailu, niin silloin on aina, mutta en ole sen jälkeen enää käynyt. Niin. Lähettiin taas. Kyllä on niin kovia kamppeita viivalla, että saa kyllä aika lujaa ajaa. Eikös viime vuonna mennä aika hyvin täällä? No joo, meni kyllä yllättävän hyvin. Yritetään ainakin. On siistiä homma. Tämä on hienoa. Tähän pystyy. Nyt vehkeet rokkuu. Nyt ei ole autosta kiinni. Tää on hieno. Tää on hyvä sarja. Päivä ajetaan kilpaa ja kotiin. Kyllä me toivomme kuivaa keliä. Hei, kyllä kesän aurinko on varten. Hyvin menee. Tässä me saatiin nyt eka podiumi, niin se oli ihan hyvä potku niin sanotusti, että tästä on hyvä jatkaa. Kyllä täällä kaikki tuntuu menevän kovaa, että kaikki pitää aina onnistua, että oltaisiin siellä kärkikarkeloissa. Mun mielestä täällä on kaikki puitteet radan ja parikon puolesta on
on ihan kärkitaso niin sanotusti. Ei! Ei jännitä. Ei vielä ainakaan. Katsotaan, kun eka lähtö on, niin sit taas aina vähän pitää jännittää. Mitäs nappuloit sul siellä on? Mistä tulee kahvia? Ja... Kahvikone on tossa noin, niin sen voi painaa siitä. En tiedä mistä se lorottaa sitä. Riittääkö kulku? Sekä Koivistoinen, siinä tulee hituisen osumaan ja Simo... ottaa lisälenkit. Siellä lähtee Putkoselta Lapasesta ja ei voi Aaltonen mitään. Jokerille mentiin Putkosen kanssa ja sitten jotenkin se jarrutti ihmeellisen paljon sinne. Ja se ei kerennyt enää jarruttaa ja osuttiin sen kanssa aika rajustikin yhteen. Lopputulos oli sitten toi. Rodas, Haapala, Gabrielsson, Pakkala, Lehtinen on järjestys. Haapala kiertää käden. Yrittäjä kai edustaa Lopen muualta. Vähän veikkasi tuohon rammien eteen. Ja sit sieltä oikeat tuli heti toinen jäi vähän siihen väliin ja sit pyörää. Ja 29.
pamahti heti lähdön jälkeen taas vetonivel edestä ja sitten se oli takavetonen ja pyörähti sen takia samalla lailla kuin ekas lähdös. Kouvolan jäljiltä kun siellä ajoi kaiteeseen, niin siellä on joku geometria nyt. Ne on kaikki seurausta siitä Kouvolan kisasta vaan. Että alkaa olemaan kaikki valmista autocrossin luokan D-finaalille. Näin päästään matkaan. 5 kierrosta siis mennään. Tasainen on rintama. Hyvin sitä tulee 99 numerolla Aaltonen. Miska kääntää kärkeen. Koskituuri ottaa sitä kakkospaikan. Sitten siinä tulee 3. numerolla 80 Erkka Vehviläinen. Nyt siellä Vehviläinen ja Korpela tuolla 3. pisteen jälkeen joutuuko molemmat keskeyttää. Lähtövoitto on 99 Miska Aaltonen. Lähdön 2 ja nousee pykälää eteenpäin numerolla 67 Koskituuri. V1600-luokan D-finaali. Väyrynen on matkaamassa kärkeen. Valonen on ahistelemassa siinä nappaamassa kakkospaikkaa. 4-6 Jani Taipale on menossa 3. Ja nyt lähtee Kolppanen huimistelemaan sieltä ulkokautta. Ruotsalaista ei pääse tuossa kohtaa. Ja nyt ruotsalaisella hituisen piirtää laite ja menettää välittömästi sijoitukset samalla kun Rauno Väyrynen ja Ari Valonen nousevat. Näin, eli autocrossin C-finaalilähtö. Hyvin sitä lähtee Lehtinen eturivistä, niin ikään Ylihellä lähtee hyvin niin ikään Nousija Aaltonen. Aaltonen ottaa sieltä kakkospaikan Lehtisen perästä. Seppä menee lisälenkille sieltä heti. Sitten siellä Ylihellä jotain ongelmia. Leveäksi valuu, nyt sitä tulee Seppä ohi. Seppä nousee 4. Lehtinen siis kärjessä. Aaltosen Miska on siinä kakkospaikalla. Siellä pyörähtää itse asiassa 3. paikalta. Aika tasan kulkee, kaikki kalustot ei tässä saada kyllä eroja, se jää näiden mutkien osalle. Sitten taas nousee Seppä hyvin siihen Aaltosen iholle, mutta ei vaan. Nyt sieltä Seppä nousee väkisin toiseksi ohi Aaltosesta, mutta Aaltonen kuittaa takaisin, ottaa kakkospaikan. Täällä on ruutulippu valmiina, siitä lähtövoitto ja nousija on Niko Lehtinen. Ja katsotaan nyt mitä meidän sitten laitteet näyttää. Sitten tuli lippuja äskeistä lähdöstä, eli siinä numerolla 24 toinen mustavalkoinen lippu. Näin ollen se muuttuu mustaksi ja toinen nousija on sitten autocrossin luokan B-finaaliin numerolla 99 Miska Aaltonen. No V1600-luokan C-finaali lähdössä. Pihlas Saarimäki kaksikko menossa kärkeen ja Pihlas kiertää ensimmäiseksi. Saarimäki kakkospaikalla. Sen jälkeen Peippo, Väyrynen ja Valonen menee tuonne lisälenkille. Ja tästä lähdöstä V1600-luokan B-finaaliin jatkavat Marjo Saarimäki ja Kari Pihlas. KRC Open-luokan C-finaaliin. Siinä yhdelle koituu kohtaloksi sitä karsiutuminen. Hyvin sitä lähtee
Tiukkana nippuna Kivimäki menee kärkeen, sitten on Härkönen, Jeltti on siinä kolmospaikalla. Vielä Härkönen on siinä ihan iskuetäisyydellä, mutta ei pääse. Eli siitä lähtövoitto on Juhani Kivimäki ja lähdön kakkonen Lassi Härkönen. He nousee sitten pykälää paremmalle sijoitukseen. Autocrossiluokan B-finaalia. Ja Koupe Kadetilla ollaan menossa kärkeen, sen jälkeen Putkonen ja Gabrielsson. Gabrielsson nappaa siitä kakkospaikan. Lehtinen lähtee lisälenkille, kuten myöskin Aaltonen. Lukas Gabrielsson on kakkospaikalla. Gabrielsson voitti Kouvolassa ja varmasti tekee mieli myös A-finaaliin täälläkin. Kolmospaikalla on Rolf Putkonen, nopeana kuskina tunnetaan hänetkin, eikä tule helpolla päästämään edellä ajavia, kun oikeastaan koko kärkinelikko on samassa nipussa. Ja olipa siinä. Osuma oli lähellä, mutta katsotaanpa mikä on järjestys, kun kärkikaksikko on käymättä lisälenkille. Ja nyt tekee Haapala sen ratkaisun, että hän lähtee lisälenkille. Nyt Gabrielsson ottaa siinä ykköspaikan ja Haapala kakkosen. Nyt pitäisi mennä Gabrielssoniin ja meneekin, eli kaikki... kun se... Ja Lehtinen pyörähtää siitä. Tästä lähdöstä Lukas Gabrielsson ja Sebastian Haapala jatkavat A-finaaliin. Ja V1600-luokan B-finaali. Hyvin siitä lähtee Karttunen, niin ikään Saarni. Saarni on siellä hyvällä paikalla. Saa otettua sitä sisäradan. Katsotaan mitä tapahtuu. Tiukkaan nippu. Sitten taitaa Koivisto ottaa lisälenkin ainakin tässä kohtaa, niin kuin on varmaan viisasta. Ottaa siitä sijoituksen 6. Katsotaan miten tämä päättyy. Se päättyy ihan hyvin. Tasaväkistä on nipu, ei ihan nyt näe kuinka siellä Karttunen tulee vielä kärjestä. Taitaa tulla kakkospaikalla Lammi. Näin tullaan kohti ruutulipua jo, eli siitä lähtövoittoon nousee Arttu Karttunen ja lähdön kakkonen nousija numerolla 3 Jesse Lammi. KRC Open-luokan B-finaali. Ja näin mennään. Olli Lahti nappaa siitä kärkipaikan. Esko Harju on menossa kakkoseksi 40. Toni Salovaara on kiinni kolmospaikassa. Olli Lahti, Esko Harju ykkös-kakkospaikalla. Kolmantena Toni Salovaara nelospaikalla on Juhani Kivimäki autosta päätellen. Vitospaikalla Lassi Härkönen ja kuudentena Jose Viljava. Kierrosta vaille valmis on ja nyt lähtee Harju tonne lisälenkille ja pääseekö Kivimäki kuittaamaan? Nyt menee Kivimäki komealla ohituksella. Nousee kiinni A-finaalipaikkaan eli kakkoseksi. Ja ruutulipulle tullaan A-finaaliin. Jatkavat tästä Olli Lahti ja Juhani Kivimäki. Supercaarin B-finaali, eli 3 autolla mennään. 1, 2 päivän päälähtöön. Eturivistä Rintakauhajärvi, niin ikään 36 numerolla Heikkinen ottaa siitä kakkospaikan. Sitten sijaan 28 numerolla Rimpeläinen kolmantena. Rimpeläinen ottaa sieltä lisälenki heti ensimmäisellä kierroksella. Rintakauhajärvi pääsee siihen repiin pikkusen etumatkaa. Heikkisen kalusto nyt vähän lähtee sekoittaan siinä röykyssä. Kaukana on Rinteläinen, pääseekö siihen nouseen kakkospaikkaan? Kyllä sieltä menee Heikkinen lisälenkille niin kuin kuuluu. Ja kyllä sieltä Rimpeläinen nousee itsensä kakkospaikalle. 69 numerolla Rintakauhajärvi ja 28 numerolla Tommi Rimpeläinen. Ensimmäinen A-finaali, joka on siis autocrossiluokan A-finaali. Tosi hyvin lähtee muuten Simosen Miko, mutta sitten tapahtuu jotain. Oi, ja sieltä tulee tommosta osumaa puolin ja toisin.
Venäläinen kärkeen, Koivistoinen kakkospaikalle, Taipale kolmanneksi ja ottaa lisälenkin heti. Se olikin mielenkiintoinen ratkaisu se. Ensimmäinen kierros menee Tuomas Venäläisen ja Smurfi Datsun Finnin nimiin. Kilpailija numero 8, mustavalkoinen lippu ja lipun syynä on päälleajo. Venäläinen Koivistoinen kaksikko on karkumatkalla ja pystynyt jätättämään tuossa jo kolmantena tulevaa Sebastian Haapalaa. Koivistoinen ottaa lisälenkin siitä. Kärkitaistelun osalta jännitysnäytelmä on se, että miten hyvin Tuomas Venäläinen ehtii sitten lisälenkiltä pois. Ja siellä Gabrielsson lähtee haastamaan Taipaletta. Kyllä siellä Gabrielsson hakee vimmatusti ohituspaikkaa. Sieltä tulee Venäläinen lisälenkille. Se on nimittäin Haapalan nyt mentävä tuonne lisälenkille ja meneekin. Ja Taipale ja Gabrielsson pääsevät siitä kyllä ohittamaan. Tuomas Venäläinen voittaa Jalasjärven RX Mastersin. Jari Koivistoinen on toinen. Kiitos, joo, toinen tällä kesää ja podiumit jatkuu onneksi. Hieno homma, eikä ihan turhaa auttaa 100 tuntia tallilla Kouvolan jälkeen. Siis kisapäivähän ei voi paremmin mennä, että joka lähtövoitto ja sit vielä finaalivoitto ja ne ottaa vielä tästä varikosta pakkausvoiton, niin siinähän se on. V1600-luokan A-finaali. Tämä on tasainen on nippu, niin kuin aina tässä luokassa hyvin lähtee Huuhka Koskimaa siinä kakkospaikalla, mutta sinne nousee itse asiassa 69 numerolla Levä. Nyt siellä pyörii Valonen ensimmäisessä mutkassa, siitä hyötyy Koskimaa. Koskimaa ottaa sitä kakkospaikkaa. Sitä taitaa Karttunen mennä ainakin lisälenkille, kyllä. Ja niin ikään Nousia Lammit. Kärjessä tulee turvallisen tuntuisesti Huuhka. Koskimaa on siinä yhtä selvänä kakkosena. Pikkusen Koskimaata tavoittaa siinä ehkä numerolla 69. Levä. Koskimaa menee lisälenkille sieltä. Eli ai kun tulee pienellä pompulla siitä, miten ei parane vakiautoa rikkoon noihin kanttareihin, se ei siitä ehkä ihan tykkää, mutta Huuhka se varmaan paremmin tietää kuin minä. Taas Tornin ohi, katsotaan nyt sieltä menee Huuhka lisälenkille, mutta hänellä on semmonen etumatka, että se kyllä sen kestää hienosti, ei ole mitään hätää. Koskimaa yhtä selvänä kakkosena V-luokan voittoon. Riku Huuhka. No hyvältähän se tuntuu voittaa. Vaalulta päästiin lähteä finaaliin, niin nyt sitten tuli voitto. Tähän me tähättiin, eihän meillä muuta tavoitetta ollut kuin tulla voittaa tänne näin. Päästiin siihen. Iso kiitos auton rakentajalle Arttu Kilvelle, että siltä tää auto on hommattu ja oikeastaan mitään ei ole tarvinnut tehdä. Seuraavaksi ajetaan KRC Open-luokan A-finaali. Seppälä Jori ottaa todella hyvän lähdön, kuten myöskin Salonen. Ja Salonen, onko matkaamassa kärkeen? Nyt ei, Seppälä ottaa kärkipaikan. Lahti huima nousu kolmospaikalle. Juupajärvi lähtee lisälenkille, kuten myöskin 29 eli Juhani Kivimäki. 93 Jori Seppälä, 26 Ari Salonen. Numerolla 1 Olli Lahti. Lahti on voittanut RX Mastersissa KRC Open-luokan sekä Honkajoella että Kouvolassa. Ja nyt lähtee Olli Lahti sekä Kalle Nissinen lisälenkille. Ja Juupajärvi nousee kolmospaikalle. Sininen kaksikko Seppälä Salonen tuo joukkiota. Kolmanneksi nouseena siis Juupajärvi, neljäntenä Lahti, vitospaikalla Nissinen ja kuudentena Kivimäki.
Ja ainoastaan kärkikaksikko on käymättä lisälenkillä. Molemmat tulevat lisälenkille. Se oli tämmönen kaveripäätös. Nyt on saamassa Seppälän Jori balsamia haavoihin, kun ei tullut Kouvolasta sitä voittoa. Samalla kun Nissinen haastaa Lahtea vielä aivan viime metreillä. Jori Seppälä voittaa KRC Open-luokan. No hyvät fiilikset, että päivähän meni hienosti, että niin, no kaikissa olin ykkönen kaikissa lähöissä, mitkä ajoin, että ajallisesti Olli oli nopeampi vissiin ekassa alkuerässä, mutta kyllähän tää oli hieno päivä, hyvin meni. Siihen nyt toi moottoripäivityksen ansiosta tuli vähän lisää potkua, että kyllä se nyt alkoi taas kulkemaan, että on tästä muutama vuosi vissiin mennytkin, ettei ole voittoa tullut, niin mukavaltahan se tuntuu. Supercardin A-finaali. Siitä lähtee hyvin Kalliokoski eturiivistä, niin kuin olettaa saattaa niin ikään Tuuri. Sitten siihen ottaa kolmospaikan Skantsi, hänen perässään on Putkinen. Putkisen perässä tulee sitten Rintakauhajärvi. Rintakauhajärvi ottaa lisälenkin sieltä heti ensimmäisellä kierroksella, niin kuin viisasta onkin varmasti. Jere rupeaa repiin siellä pikkuhiljaa välimatkaa. Viesinä toki Tuuri on ihan hyvin tuntumassa. Kantsi on yhtä selvänä kolmosena. Turvallisen näköistä Jeren kannalta, joku on vielä reilu 4 kierrosta matkaa maaliin, niin on revitty semmoinen 100 metrin kaula siihen Tuuriin. Tuuri siis kakkosena, Skantsi kolmantena, Putkinen hänen perässään neljäntenä. Skantsi ottaa lisälenkin sieltä nytten. Nyt sieltä ottaa Putkinen lisälenkin. Skantsi on kolmantena, saa nyt revittyä vähän kaulaa siihen sitten Putkiseen. Rintakauhajärvi kääntää sieltä pitkää liippiä, ei kerkiää kyllä alta pois, ei Jere pääse häntä hätyyttelemään, en tiedä mitä ongelmaa siellä on Rintakauhajärven kalustossa, mutta nyt on kaula jo ainakin 300 metriä muihin, näyttää todella hyvältä. Augusti RX Mastersin superkaarien voittaja Jere Kalliokoski. Omasta mielestä on tietenkin sujunut ihan hyvin, että vaikea aina laittaa paremmaksi, että ei tullut mitään isoja virheitä eikä sen sellaista, niin ihan mukava oli päivä, kun oli kuiva kelikin ja yleisö oli mukavasti paikalla. Kyllä, täällä on aina mukava pärjätä Jalasjärvellä, kun on paljon tuttuja katsomassa. Se on aina märkä tunnelma Joonakin kohtaa Jalasjärvellä. Tänään se tuli kisan jälkeen. Joo, onneksi.